Oikein lämpimästi tervetuloa viimeisen, tai tämän kauden viimeisen viikkomagasinin pari. Ja nyt ollaan pelaajat jätetty rauhaan ja valmennus jätetty rauhaan ja otettu sieltä taustoilta se ehkä iso herra. Ja mun mielestä ehkä voidaan puhua ikonisesta henkilöstä, joka aina yhdistää FPS Turkuun, eli manageri Antti Määri, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Ja nyt lähinnä nimenomaan, koska pelaajien kanssa ollaan keskusteltu pelitavoista ja jargonista ja muuten, ja ehkä halutaan saada myös yleisölle siitä selvittää, että miten niin kuin ehkä se taustat on toiminut ja miten siellä on nähty homma, niin sen takia oletin, että sinä olet paras henkilö niistä kertomaan, mutta miten tämä kausi meni, niin lopputulos oli sama kuin viime vuonna, eli runkosarjasijoitus oli viimeinen, sieltä karsinta ja koottu kuitenkin aika puhtaalla pelillä, että se yksi kauneusvirhe sieltä M-tiimiä vastaan tuli, mutta muuten taas aika selkeästi oma liigapaikka säilytettiin ja pistemääriä, mitä tuossa kattelin, niin niihin tuli tiputusta. Kyllä. Ensimmäiseen liigakauteen tehtyys- ja päästetyysmaaleissa tuli negatiivisella tavalla muutosta, eli tehtyjä tuli vähän vähemmän ja päästettyjä vähän enemmän, mutta miten sä sanoisit sieltä taustalta, että missä FPC Turku niin kun ylipäätään missä onnistutti ja missä sitten taas ehkä epäonnistui, miksi näin kävi? Pisteet saatiin vähemmän, joo, se on totta, nehän on moni asia summa tietty, että ehkä jos tolleen me eka kauden päästiin ehkä sitten jostain uuteen aikasta, että nyt oli ehkä sitten vähän semmoinen, tuli vahvemmin sitten, ei ollut ekan kauden huumaa yhtään, että sitten tuli se väsymys tuli vuodenvaihteen jälkeen ehkä isompana, että ei ollut enää uutta ihmeellistä pelata liikaa, mutta toisaalta ei pystytty yhtään venymäänkään, että kyllä se varmaan siinä sitten tuli, että siellä oli niin, periaatteessa semmoista tukkoa, ketkä oli jo niin taistellut tuon saman vuoden. Kyllä. Niin vähän se heinä tuli nopeammin vastaan. Kyllä se näin oli. Ja sitten varmaan toki, että mistä moni nostaa kritiikkiäkin, että varmaan se just, että kun jossain vaiheessa alkaen tietää, että nämä karsinat on tulossa. Mutta tuo niin kuin kaikille näille kertoo, että ei ole jätkät kyllä yhtään peli tahallaan hävinnyt, että eikä mitään pysty valmistautumaan, että ei se niin kuin, että saatat klassikilta 10 maalia nuhaa, niin et se ei se mitään valmistautumista ole muuta kuin, niin kuin tietyn kertoimen niin kuin maksimointia, että ei se sitä ole, että ei siinä oikeastaan, ja niin kuin mitä keväällä sitten tapahtui, että tuli vähän turbulenssia valmennukseen ja tuli uusia pelaajia, niin se valmistautuminen eihän niin kuin, että tuossa Lehtosen Pasi otti päävastuun ja sieltä tuli konsulttina Heikki Luukkonen mukaan, niin ei se nyt varmaan ihan, että jos kaikki suunniteltuu, niin näin, että ennen runkosarjan viimeistä peliä tullaan valmistaviin treeneihin näitä muutoksia tekemään, niin ei se ihan näin ole. Että kyllä se valmistautuminen oli sitten ihan minikoossa siinä, että muutaman päivän ne ajat, mitä siinä oli käyttää, niin sitten käytettiin maksimaalisesti ehkä hyödyksi. Että että siinä oli Ervi-peli, tuli ehkä vähän liikaa syliin nopeasti, sillä ei ollut mitään merkitystä, mutta ei ole niinku siitä, mutta sitten niinku, sit varmaan niinku oikeastaan henkinen lataus täysin ja pelitapa ja kaikki tehtiin sitten sen mukaan, että siellä pystyttiin hakemaan maksimaalinen tulos ja ainut tavoite oli säilyttää liikapaikka ja se säilytettiin. Mites sitten näistä taustajoukoista, jos miettii, niin kun, että sä siellä taustalla puhut paljon ja jos viime kauteen vertaan, niin Hautamäen Jaakko tuli sinne sun apukädeksi ja varmasti helpotti sun hommaa, että tiedän, että itsekin on sun kanssa esimerkiksi puhunut yhteistyökumppanisopimuksista ja kaikista tämmöisistä ja varmasti välillä myös kriittisesti keskustellut niistä ja sitä kautta totta kai kaikki se on tiennyt, että kyllähän sullakin on ollut haluja sitä puolta kehittää, mutta sitten kun sä pyörität tuolla omaa työtäsi ja samalla tätä kuitenkin, ei nyt voi ehkä kuitenkaan harrastuksesta puhua, mutta et sä tästä sitä pääelantoa kuitenkaan tee. En. Miten siellä ehkä se dynamiikka muuttuu, miten siellä BC meni eteenpäin? Siis ollaan näissähän menty oikeastaan kahden viimeisen liigakauden aikana menty paljon eteenpäin, että onhan se, mutta kun nämä on semmoisia juttuja, mitkä ei sitten välttämättä näy siellä tuloksissa hyvin nopeasti, että onhan meillä, että joku ei moni sanonut, että olen just miettinyt, että ei kauheasti olla vahvistuttu, mutta ei voida vahvistaa, että meidän ei aleta niin kuin pankkilainaa tämä joukkue, että vahvistaa, niin kyllä oli, että tärkeä vahvistus oli Jaakko Hautamäki, että meillä on
päätoiminen myyjä tässä, myyntipäällikkö, yhteyspäällikkö nimikettäkin käytetty, niin on se ihan eri lähteä rakentaa, että meillä on ihminen, joka tekee sitä tosissaan ja eikä oman työn ohella, että niin on siinä, että myöskin sitten tietty tärkeää, mitä on, niin on Stenforsin Mikko, päävalmentaja, Bestis Hyppäs urheilutoimenjohtaja, yhtä lailla tärkeä, mutta nämähän on siis pieniä juttuja, tai niin kuin pienin askeleen kuitenkin edetään, että jätkät on ollut nyt yhden kauden tuossa mukana, että tuosta ensi kauteen alkaa vähän enemmän näkymää, että missä mennään, että, mutta ei se niin kuin liikkuvia junaa hyppää kuka vaan, ei se, niin kuin, ei se hetkessä tule valmiiksi. Että, niin. Siellähän sitä rahaa periaatteessa tehdään, millä niin. Taas, kun aletaan puhumaan niin kuin pelaajahankinnoista tai muista, kyllä. Niin amatöörilaji, tuossa oli just oli Helsingin Sanomissakin uutinen, missä Joona Rantala oli kertonut palkkioista ja muista, sielläkin nostettiin se brutaali ero, että jossain joukkueessa pystytään jokaisen maksamaan vähintään 5 000 parhaimmat palkat pyörii siellä 30 000, mutta sitten kun aletaan mennä tänne pienen, niin ei se ole siitä kiinni, että jos haluaisi maksaa kenellekään, kyllä. Mielellään, mutta kyllä, tuolla, kun sitä rahaa saadaan tehty, niin varmasti myös sitä kautta saadaan vahvistettu pelaajista. On juuri näin, ja on, lähtökohti on eri kaupungeissa on hyvin erilaisia, että näitähän ei nostettu, että nämä on hyvin urheilukeskeisiä, pelaajakeskeisiä, nämä jutut yleensä, mitä tehdään, että haastatellaan pelaajia, ehkä valmentajia, mutta ei ehkä näissä pitäisi haastatellaan Tommi Koposta, Marko Salmelaa, Pasi Peltolaa, näitä, jotka tietää, missä liikutaan, mutta ei, niin kuin lähtökohdat ei ole, niin kuin kaupungeissakin on hyvin ero, että Espoossa tukierot on hyvin erilaisia suoraan huippu-urheiluun, mitä sitten esimerkiksi näitä Turussa ei saada, että ei meillä ole kaupungilta isoja markkinointitukia, ei, myöskin tukierot muuten, pelaaminen meillä on vähän kalliimpaa, meillä on hienot olosuhteet, mutta se on aika arvokasta pyörittää ottelutapahtumia siihen, että sanotaan, että me voidaan lähteä jopa 10 000, 100 000 niin kuin lähtökohtaisesti jo takamatkalta, mitä tietyt seurat lähtee. Että täälläkin kilpailee niin. 2 miesten joukkoja pelaajista, kyllä, toisaalta 4 liigatason joukkoja sitten taas pelipaikoista kyllä, puolesta. Niin kyllä, kyllä, ja se kaikki tietty vaikuttaa. Että se just, että katsojat on iso tulonlähde, tai pitäisi olla, mutta niitäkin on haastavampi Turussa saada, koska ei täällä niin kuin, tietyllä tavalla me nostetaan jännitettä, mutta ei se ole, jännitys on ollut vielä Tapparan Ilves-vertailussa, että meillä on ollut niin paljon oltu takamatkalla, niin ei se ole tavallaan lyönyt sitä ilmiöä vielä, että se olisi nostanut keskinäisissä peleissä vielä huomattavasti saatikaan muihin peleihin. Että, ja sitten taas toisaalta ollaan molemmat ollaan isoja seuroja, niin, mutta nyt on käynyt vähän niin, että kun PC nousi liikaa, niin PC-jäsenistö on jättänyt käymättä Tepsin liigapeleissä, ja sitten ei Tepsistäkään meidän peleissä käy kauheasti. Että, ja myöskin ruutu tietty syö tuosta oma osansa. Että. Ja sieltä ei sitten taas tuosta samanlaisia tulee, kun miettii niin kuin lipputuloja. Niin. Kyllä, ruutu on tietyllä tavalla tärkeä saada näkyvyyselementtiä, varmaan hyvä palvelua, mutta ei kysy, joka pelissä se syö katsoi, se on ihan selvä. Että jos vaikka olisi syö, vaikka se olisi vapalippulainen, mutta se ei osta sitten kahvikuppia sieltä, mikä on tietty yksi tärkeä tulokulma. Mites sitten lähdetään katsomaan vähän ensi kautta kohden. Siellä on julkaistuna lähtiöistä niin kuitenkin aika positiivinen kaksikko, eli latvialaismiehet lähtee ulkomaille. Ja toisaalta ulkomailta saatiin mun mielestä ainakin oman silmään 3 ihan pelimiestä. Eli sieltä tulee Eero Jalo ja Valtteri Koskinen ja Eero Kuutso tuolta Sveitsin puolelta. Ja kaikilta löytyy liiga kokemusta jonkun verran toisaalta enemmän ja vähemmän kentällä, mutta Tepsi-historiaa löytää muuten, mutta mitä itse kommentoit näitä vahvistuksia, minkä tason nimiä? No totta kai, että siinä on tietty varmaan isolle yleisölle Eero Jalo on se tunnetuin, jolla on pitkä liigahistoria, vaikka vielä edelleen nuori mies, niin Tepsin paidasta ja hyviä kausia takana alla. Toki oli myös jossain vaiheessa iso loukkaantuminen, jäi myöskin kausia väliin, mutta nyt on polvet kunnossa ja uskoa, että varmasti tulee meille olemaan tärkeä. Sitten on 2 nuorempaan polven pakki ja parikymppiset kaverit siitä. Että kyllä mä uskon, että saatiin ihan hyviä miehiä. Latvialaisista niin ilo oli tutustua, hyvä kausi molemmat, erityisesti nousujohtainen kausi, mutta ollaan puhtaasti amatöörilaji. Latvialaiset kaverit tulee puhuu hyvää englantia, mutta niin kuin tämä työllistyminen Suomessa on tällä hetkellä, että suomalaisille ihmisille kaikille töitä, niin että latvialainen kaveri, joka haluaa panostaa huippu-urheiluun ja haluaa tehdä töitä siinä rinnalla, niin työpaikkoja ei vaan niin löydykään joka päivälle, niin sehän on haaste, että oikeastaan hyvin keskustelua pitkin kautta jo käytiin,
puhuttiin siitä, että mikä on niinku järkevää ja mikä siellä on stepit ja päädyttiin, että ehkä tässä kohtaa tiet ero, mutta kuka tie, vaikka joskus olisi pojat täällä takaisin, että ihan hyvän kuva jätti. Jätti, jos ainakin omaa silmää niin kun nimenomaan kun sä ajattelit nousujohtajan, ehkä oli pientä hakemista, koska molemmat on Suomessa pelannut pitkään, että ei varmaan tarvinnut niin miettiä sitä Suomen puolelta, että joutuu täällä uuteen ympäristöön, mutta ehkä se liigaympäristö, mutta kyllä mä näkisin, että molemmat ja ainakin oma silmä, varsinkin kriisiittisessä puolustuspäässä, niin ihan varmasti puhutaan niin joukkojen parhaimmistosta. On ehdottomasti ja hyviä liigapelaajia. Täytyy ottaa huomioon, että molemmat on junioripelaajia, että se kehitys silläkin tavalla niin tuli kauden aikana paljon. Tilttinshän tuli iso vamma jälkeen tänne, että oli vuoden melkein pelaamatta siinä välissä, että sekin tiettyisi alkukautta, mutta oli tärkeitä palasia, että pidettiin liigapaikka ehdottomasti, että kaikki kiitos sinne. Mimmonen muuten, niin kun, näin yleisesti ei lähdetä nimien roppailemaan tai muuta, mutta vaihtuvuus, että valmennus tietty nyt, uusi päävalmentaja tulee sieltä Forssan suunnalta, tai en tiedä, mikä kotipaikka mahtaa olla. Niin Tammela on ihan tarkka osoite. No niin, sekin vielä, ja muuten niin pelaajistosta, niin miten kommentoit, että millainen vaihtuvuus? No aika hyvä, niin kuin semmoinen normaali vaihtuvuus näin, että jos nyt on kaksi julkaistu lähtevä ulos ja siitä varmaan 4-5-6 pelaaja lähtee ulos, saman verran tulee takaisin. Et joukkueen koko pysyy näin aika samoissa. Tässä on tietty monta juttua vielä. Tässä lajissa on tiettynä opiskelupaikat on viimeisiä juttuja ja monta monessa, mutta kyllä aika hyvä. Meillä on oman Stenforsen Mikko olisi parempi vastaan, mutta oman 20 sopimusta suunnilleen on tällä hetkellä on kirjoissa kansissa. Että voidaan siinäkin puhua periaatteessa positiivisesta tilanteesta, kun miettii tätä lähtökohtaa, että kausi venyy huhtikuun alkuun tai maaliskuun loppuun ennen kuin tietää välttämättä edes, niin kuin, että sä luvata kellekään mitään sarjatasoa tai muuta, kyllä, puhutaan karsinnosta, vaikka kuin ennakkosuosikki on muuten, niin vaikka kuin kehutaan, että kuin positiivinen tilanne ja miksei BC kehity tai mene eteenpäin, että aina viimeisenä, mutta näin, se on. Eihän tuossa ole nätti tilanne varmasti lähteä tarjoamaan. Ei ole, sanotaan, niin kyllähän tässä niin kuin elää urheilussa mukana, niin tolppa sisään, tolppa ulos, sittenkin tunteella siinä on niin kaudessa kiinni, että kyllähän tätä minkään muun takia tehty sen urheiluun. Eihän niin kuin, on kiva tutustua tietty mukavia ihmisiä kauden aikana ja näin, mutta kyllä se urheilu, niin sä oot siinä niin kiinni, että kyllähän sekin on ollut hyvä, että siinä on vastuu pystynyt jakamaan, että Mikko on ottanut siitä niin kuin vastuun ja myöskin kauden aikaa on monta valmisteltu, että okei, että sarjataso määrittää sitten tietyissä pelaajissa, ketä ne on, mutta hommat on niin kuin hyvin pitkälle valmistunut, että sitten kun tiedetään kausi loppuu, mikä on sarjataso, niin sitten close-ailaan niitä, että sitten on ne, niin kuin sanoin, niin mä en lähde sunkaan keskustelemaan pelityylistä tai muuta, varmasti sinnekin löytyisi jotain sanottavaa, mutta mitkä on sitten ehkä ne kehityskohteet siellä taustalla, mihin halutaan vielä erityisesti korostaa tai muuten, jotta nimenomaan tuossa saataisiin sitä nousua, eli ettei ole nimenomaan joka vuosi karsintojen kautta tai muuten, vaan nimenomaan saataisiin vakiinnutettu liigapaikka, jossain kohtaa toivottavasti myös pelattu niistä playoff-paikoista, niin mitkä on nyt ne ensimmäiset asiat tässä, jos katsotaan niin kuin lyhyellä tähtäimellä, että mitä siellä lähdetään työstämään? No helpoin olisi vastata tiettyä rahaa lisää, mutta se sehän ei koostu niin kuin yhdestä tekijästä. Et kyllähän pieni stepeen sitä budjettia pystytään nostamaan ja vaatii töitä, että kyllähän me ollaan nyt jo ollaan tehty paljon juttuja, ollaan kehitetty tulevaisuuteen näitä niin kuin, ja on tietty Jaakon myötä tullut, että sinne tullut kumppaneille erinäköisiä aktiviteetteja ja niitä kehitetään koko aika. Kyllä se niin kuin varmaan todellisuus salibändissä, että meillä on paljon pieniä ja keskisuuria kumppaneita, niitä kehittää, sitouttaa niiden kuulumista NS meidän osaksi joukkuetta, sidosryhmiä saada sinne yleisöön ja yhä enemmän, että pienistä palasista se tulee oikeastaan se kehitys, että ja myöskin sitten pelaajille tietty taata monella tavalla, että tukitoimet paremmaksi, että niin ihan huoltopuoleen, niin kuin, että lihashuoltoon, palautumiseen, monen juttu, että joka asia vähän parantaa, niin mennään niin kuin eteenpäin, mutta täytyy muistuttaa se, että tuonne silloin kun noustiin liikaa, niin sitä supistettiin 12 joukkueeseen. Kyllä se jokainen päänahan ottaminen on niin kuin
iso työ. Et se ei se tule helpolla, eikä se välttämättä, että lätättäisiin, meillä olisi 50 tonnia enemmän käyttää, niin nostaisiko me yhtään enempää. Ne on siellä ne 11 muuta joukkoja, ne on piruja, ne haluaa ihan tahalla olla meidän edellä. Et se on niinku, et jos me halutaan niinku siitä yksi tai kaksi jo eteenpäin, niin meidän täytyy tehdä paljon siihen hommia ja moni asia saada kuntoon, että tota näin. Mut se just taas edelleen, että ei me haluta olla älytöntä riskiä sen suhteen. Et kyllä me halutaan, niinku, että meillä on tota kauden jälkeen positiivinen tulos, eikä ole myöskään sit kauhean velkataakka päällä. Että tota. Sitten kuitenkin myös tavallaan mahdollista, jos joka vuosi vaikka sijattu on siis pikkuhiljaa, niin jossain kohtaa joka vuosi, kun mennään miinuksen, niin jossain kohtaa voi sanoa, juuri näin, juuri näin. Vaikka playoff paikka seuraava askel, niin voi sanoa, että toiminta loppuu tähän. Kyllä, joo, se lehti, missä me ei haluta olla, on kauppalehti. Et siitäkin on kokemus tästä lajissa. Et tota, et kyllä me halutaan, että se sarjapaikka, ettei meidän tarvitse niinku kabineteissa sitä siunata, vaan se on ihan pelaamalla. Tuossa päästäänkin oikeastaan pienellä hyvällä aasisillalla tuohon ehkä loppuun tämmöinen hyvä pikku kahvipöytäkeskustelu tuosta sarjasysteemistä, missä säkin oot siellä mukana ollut keskustelemassa ja miettimässä, että mikä se niinku olisi ja niinku nimenomaan silloin, kun itsekin olin BC:n kanssa nousemassa liigaan, niin tapahtui tuossa supistuminen 12 joukkueeseen ja sen jälkeen on 2 kautta mennyt siellä pohja viimeisenä, mutta silti saanut liigapaikan säilytettyä ja ehkä mitkä itse tuosta nappasin itselleni ylös nimenomaan noi tää nykyinen systeemi ja sitten toisaalta voidaan puhua varmaan sit vanhasta systeemistä, eli joka vuosi viimeinen tippuisi ja divarin voittaja nousi suoraan ja sitten toistaiseksi viimeinen karsus divarin kakkosen kanssa. Mitä siellä on keskusteluja mennyt itse lueskelemaan ja katsonut sieltä myös, että kritisoitu nimenomaan tätä, että miten tämmöinen joukkue, joka 2 kauden aikana, jos tuosta luntataan, niin ottanut 2 voittoa varsinaisella peliajalla ja silti saa jatkaa liigassa ja nostettiin myös tämä, että pystyy hyvissä ajoin keskittymään karsintoihin, minkä myös siihen jo puutuitkin ja kommentoit, että ei se ihan välttämättä niin mene, mutta varmaan just toi, että mistä löydetään se kärsivällisyys niin kun ylipäätään ehkä omaan tekemiseen niin kun seuran sisällä, mutta myös se ehkä salibändi kansan, että siellä on moni niin kuin nimenomaan 1 tai 2 kauden jälkeen heittämässä susille ja sanomassa, että uutta tilalle, mutta mistä, mäkään ymmärrä sitä kritiikkiä välttämättä aina tuohon sarjasysteemiin kohtaan, että jos sä aina heität sieltä viimeisen pois, niin missä sä annat sen ajan, jos sä kuitenkin tossakin mietit, että mun mielestä BC on 2 kertaa putkeen jo todistanut sen, että se edessä divarin runkosarjan voittaja ja kestomenestyjä siellä ei BC:tä tiputa, niin mitä mieltä sä oot tästä nykyisestä systeemistä ja mitkä on sun kommentit? Niin siitä, no, että nyt väärin, että BC jatkaa liigassa tuommoisen 2 runkosarjan jälkeen. Kyllä, kyllä. No, tässä on aika paljon asioita. Pitkä story tulee. Repeatin tässä yhtä urheilulehden toimittajaa. Soitin kun luin digiversiosta tuossa toissa viikolla saman tien, että näistä jutuista. Että tuota, ensinnäkin, että me noustiin F-liigaan, sitä supistettiin 12 joukkueen. Eli sieltä tippui samaan aikaan 2 joukkuetta, jotka olisi ollut meidän tasoisia joukkueita. Eli hyvin paljon vaikeampi saada pisteitä. Et siinä et noustiin sillä tavalla tavallaan kaikista kapeimmasta ikkunasta, missä on ollut tarjolla. Että silloinhan kiitos Hawksille, ne tiputti Porin Karhut alas. Ei kohdattu liigajoukkuetta, mutta silloinhan jouduttiin 3 sarjaa taistelemaan, josta noustiin ylöspäin. Se, että tuolta tippuisi joku nyt suoraan, niin en ihan nosta sitä suoraan. Että se oli silloin eri, kun pelattiin 14 joukkueen sarja, jolloin siellä oli niin kuin... Mutta nyt on, todennäköisesti niin. Sellainen vapaamatkustus. Kyllä, kyllä. Ja sen, mitä haluan tuosta vielä nostattaa, niin nämä seurat, mitkä sieltä on tippunut suoraan, niin ei kauhean hyvin kohtaloita, jos pistää 10 vuotta taaksepäin. Ne on melkein kaikki tullut bumerangin ja sitten suoraan joko Suomisarjan tai kakkodivisioonaan. Kaikilla... Sekin oli siellä Salpassa, niin. Salpassa, kun Salpa tuli liigasta alas, niin oli pari kauden pelaamassa. Kyllä. Alas siitä. Kyllä, niin ei ole, tota, ei ole seuralle myöskään helppoa, että se niin kun tulee putoaminen, täytyy olla todella vahva seura, jotta se kestää senkin, että me ollaan itsekin ollaan tiputtu tota divarista kakkoseen ja ollaan, että se on niin kuin, kyllä se vaatii ne rakenteet ja ne hulluimmat sinne, ketkä hyvä edelleen jaksaa siinä sen jälkeenkin sitä uutta nousua hakemaan, että en mä kyllä siihen näe ja kyllä me ollaan niin kuin pelaamisella sitten ehkä myöskin todistettu, M-team on 3 vuotta voittanut putkeen divarin runkosarja ja me ollaan 2 kertaa ne kohdattu, 7 pelistä ollaan 6 voitettu, 1 hävitty jatkoajalle, että ehkä urheilullisesti ollaan pystytty jotain niin kuin, ja siitä todistaa, että ollaan niitä parempi.
haluttaisiin olla parempia liigassa ja toivottavasti ensi kaudella sitä ollaan. Että ei se niin kuin pitkäjänteessä, mutta ei liigaansa koskaan mennä, niin kuin, ei saa mennä suljetussarja, mutta se, että miten näitä niin kuin jumpataan. En mä nyt välttämättä, jos on 12 joukkoja, niin haluaisin nimenomaan ketään tiputtaa suoraan, koska kyllä väitän, että siellä nyt 12 Suomen parasta liigaorganisaatiota, liigajoukkuetta pelaa ensi vuonnakin siellä F-liigassa. Että mä ymmärrän just sen pointin, niin siinä se toinen osapuoli, että sen plussan ja miinukset. Kyllähän siinä kohtaa nimenomaan, että kun se viimeinen tippuisi, se toinen skenaario on nimenomaan se, että no sinnehän tulee vain uusi sarjan huonon joukkueen tilalle, mutta totta kai, mitä se on nostettu esille, että se, että jos on joku tietty joukko, että tässä tapauksessa PC saa yrittää sitä liigapelaamista, ja jos saa siinä liigastatuksella, joka sattuu joukko, että mitä paremmalle sijalle, niin toki on mahdollista, että mikäli siellä olisi esimerkiksi M-team, nehän joutuu nyt kaudet tietty aloittamaan sillä, että ne kasaa joukkueen divariin, mutta jos niillä olisikin se liigastatus, niin voisiko ne sillä statuksella saada mukamas sit paremman joukkueen taas ensi kaudeksi, mikä BCL. Mä ymmärrän toki myös sen näkökulman, mutta silti mun mielestä toikin on vähän semmoista tuuleen huutelua. Tuuleen huutelu se on, ja mä voin sanoa, että noustaan F-liigaan tai noustiin joskus, niin ei yhtään isoa kumppania ei soittanut meille, että haluamme laittaa 10 000 euroa teidän tilille, kun nousitte liikaa, että se on niin hieno juttu, ja myöskin pelaajia niin ei se välttämättä sitten yhtään tarjota. Kyllä se vaan niin pitkäjänteistä juttua. Tämä kyllä, jos miettii, että millainen vaihtuvuus meilläkin tapahtuu periaatteessa päinvastoin, että moni pelaaja, ketä varmasti olisi voinut pysyä jopa joukkueessa sen takia, että kun divari on vielä kuitenkin vähän mukavampi sarja periaatteessa niin kustannuksellisesti ja matkallisesti niin urheilijan näkökulmasta, ketä tekee töitä siinä ohella, niin kyllähän meilläkin enemmän niin sieltä lähti, aika nuorennusleikkaus tapahtui ja näin. Ja on. Ja tämäkin näkökulma varmaan. Joo, ja sen niin tuohon laitoit kysymykseen, että miten jaksaa ja muuta, että kyllä PCL oli niin kuin ihan vakavasti, en mä tiedä kuin sitä huudeltiin, mutta kyllä meillä taisi olla 3 kautta siihen, ennen kuin se neljännen sitten tuli se nousu, niin ihan vakavat se, että rakennettiin joukkueet sen mukaan, voitaisiin nousta, ei vaan noustu, että kyllä siinä niin kuin uudestaan pumpattiin sitä niin kuin, ja tuli koronaa väliin ja silloin Nurmo Jymy sai liigapaikan ja me ajateltiin, että me ollaan seuraavana vuonna putkessa ja sitten hävittiin Kirkkonummi Rangersille yllättäen heti, vaikka voitettiin runkosarja uudella pisteennätyksellä. Joku voi jossitella, niin oltaisiin saatu suoranousu. Ehkä me oltaisiin ansaittu suoranousu silloin, jos koskaan, mutta ei me sitä saatu, eikä me sitten alettu itkeä. Että niin kuin, sitten hävittiin Rangersille 2-1 ja sitten uutta taas, sitten oli vaatimattomampi kausi runkosarjan osalta, mutta oltiin keväällä, oltiin sitten vahvoja. Siinä oli vähän semmoinen last dance-meininki, että kyllä ei nyt ehkä lähdetä ihan vertaamaan tuonne Chicago Bullseen ja muihin samaan systeemiin. Itse joukkueessa sisällä olleena ja tiedän sieltä, oli Aaltosen Teemu ja Vuorisen Antti ja muut, jotka tiesi, että he haluaa pistää vielä sen paukun, nostaa se joukkue, vaikka itse olisi liigassa pelaamassa, koska he on taas toisaalta nähnyt sitä, mutta se, että jos ei se olisi silloinkaan tapahtunut ja veikkaa, että se kasvu olisi ollut, että olisi aikamoinen uusi projekti taas. Todennäköisesti itselläkin olisi ollut silloin jo liipasimella niin kuin se, että kyllä sitä divarisählyä on pelannut sitten tarpeeksi, että olisi saanut uudet tulla, niin oli se, mä väitän, että sekin nousu oli tavallaan pelastus BC:lle siihen nähden, että millainen joukko oli kasassa niin ekan liigajoukkauden ja siitä päästiin rakentamaan versus, että jos se olisi silloin tullut, niin se olisi mennyt aika todennäköisesti aika juniorivoittoiseksi. Näinhän se on. Divarijoukkue siitä. Näinhän se on jo, ja salibändissä tuo pelaajan urat on niin kuin, on lyhkäisiä, että kyllä se niin kuin, valitettavasti nytkin katsoo F-liigaa, niin yli 25-vuotiaat pelaajat alkaa olla veteraaneja, että niin se vaan siihen menee, ja meillähän kävi se niin kuin, vähän tietyllä tavalla se runko vanheni, että niin kuin, eka tuli korona ja sitten töpeksettiin Rangersille, niin tavallaan ne, ketkä haki sitä kuuluisaa viimeistä tanssia siinä, niin ne veti sen uudestaan ja uudestaan, että sitten se niin kuin, tanssit oli tanssittu jo, kun nousti liigaa, että kyllähän se näin, ja muilla yhtä lähellä, että en tiedä mitä M-tiimillä, siellä oli yhtä lähellä näitä vanhojen tanssijoita, että se on niin kuin, että en mä tiedä, ja kyllähän se näin aina menee, ja on pelaajia, ketkä on tietyllä tasolla hyviä, ja toiset nauttii siitä, että olla masokisteet, hävitä liigassa, toiset tykkää vähän helpommasta ja pystyy voittamaan pelejä illasta toiseen, että makuus kullakin. Kyllä musta tuntuu, että se pahin kolahdus niin kuin iän puolesta ei tullut vastaan kentällä tai muuta realiteetissa, mutta musta tuntuu, että saunaillaan siellä alkoi niin kuin huomaa, että nyt on vanha mies näihin piireihin. Sen verran nuorta lihaa oli siellä niin kuin meidän joukkueessa sisällä varsinkin totesi, että ehkä nyt on isukki hopean olla aika hypätä sivuun ja mennä tuonne muiden veteraanien kanssa nousiaisiin pelaamaan, niin huomannut, että se on ehkä se ollut se oma. Kyllä, ne ymmärtää juttuja.
Kyllä. No. Mut hei, mä toivon, että tästä katsojat sai vastauksia johonkin kysymyksiin ja kiitän tästä kaudesta ja hyvät neuvottelut saatiin ja toivottavasti säkin oot edes jonkun jakson kattonut, mitä ollaan täällä Ukkojen kanssa toimittu ja myös tälläkin ehkä saatu lisää helpotusta sinne teille, että mahdollisesti jakea ainakin mitä on tossa kuullut, niin puhtaasti käyttänyt meitäkin hyvänä markkinointiväylänä, niin ehkä tää on myös se yksi väylä siihen kehittymiseen. Kyllä, kyllä. Kiitos. Kiitos teillekin, kuuryhmälle. Ja yhteisesti kiitos myös sinne kaikille teille katsojille ja niin omasta kuin seuran puolesta. Ja jätetään tähän ehkä semmoinen pieni kysymysmerkki ja katsotaan mitä on luvassa ensi kaudella, mutta eiköhän me tässä niin Anden kanssa kuin mun kuvausryhmän kanssa jotain sinne keksitä ja palataan sen tiimoilta, kun jotain uutta on tiedotettavaa. Niin. Kiitoksia. Kiitos. Hyvä.